No niin, Ratkaisu 13 seminaarin haastattelupisteessä on tällä hetkellä Tito Toivola, Sonera Mobiilin liiketoimintajohtaja. Tässä vaiheessa muuten, mikäli kuuluu jotain hälyä sinne katsojille, niin johtuu tästä ympärillä tapahtuvasta ihmisvilinästä. Pyydän anteeksi, mutta yritetään selvitä. Niin, sun seminaaripuheen aihe on siis, tarkastan sen täältä, inspiroivat toimitilat. Mitä tarkoittaa inspiroiva toimitila? Mä oikeastaan näkisin se niin, että tämmöisillä inspiroivilla toimitililla viitataan siihen, että millä tavoin nämä toimitilat vaikuttaa ihmisten niin kuin työhyvinvointia, mutta myös siihen, että kuinka hyviä, tehokkaasti ja halukkaasti siellä tehdään töitä. Eli jos ajatellaan perinteisessä mallissa, niin ehkä tämmöinen niin kuin perinteinen kuutio, avokonttorimaisema, harmaata, sisustusta ja muuta, niin ei välttämättä ole kauhean inspiroivaa. Mieluummin sitten ihmiset, mikäli on mahdollista, niin jää vaikka kotiin tekemään töitä, koska siellä on mukavampi ympäristö. Ja mä uskon, että tämmöisen niin kuin inspiroivan toimitilan tärkeys vaan niin kuin tulee korostumaan tässä tänä vuonna, viime vuonna jo nähtiin paljon muutoksia ja yhä enemmän päin. Eli se, että halutaan saada siitä ympäristöstä viihtyisä, missä ihmiset viihtyy ja löytyy erityyppisiä ja eri niin kuin alueita siellä toimistossa, missä voidaan tehdä erillä tapaa töissä. Et välillä tarvitaan hiljaisia hetkiä, jolloin halutaan keskittyä tiettyyn asiaan ja välillä taas halutaan keskustella kollegoiden kanssa. Eli se on oikeastaan aika isokin kokonaisuus. No mikä sulle esimerkiksi on inspiroiva toimitila? No mulle taas se inspiroiva toimitila saattaa olla välillä, se voi olla esimerkiksi, jos sattuu olemaan niin kuin reissun päällä, niin se saattaa olla vaikka joku hyvä kahvila, missä satut tekemään etätöitä hetken ja se ympäristö antaa sulle jonkun luovan hetken toimia siinä. Mutta yhtä lailla taas sitten toimistolla niin riippuen siitä, mitä on tekemässä. Eli jos on tekemässä jotain itsenäistä työtä sillä hetkellä, niin se saattaa olla mukava hypähtää jonkun fatboy-tyynyn päälle ja ottaa rentoa asentoa kuppi kahvia ja tehdä sitä asiaa. Taas toisaalta, jos tehdään tiimissä, niin se, että tarvitaanko paljon vaikka pöytätilaa levitelläkseen papereita tai jotain, missä tehdään suunnitelmia tai vastaavaa. Tai sitten jonkun niin kuin ikään kuin kirjaston tyyppinen paikka, jossa sitten tosiaan halutaan olla todellakin rauhassa eikä mitään häiriötekijöitä, niin nämä on kaikki niitä eri osa-alueita, mitkä sitten antaa juuri siihen hetkeen sen inspiraation ja pystytään olemaan tehokkaita ja tuottavia. Itse ehdottaisin vähäpukeisia tanssityttöjä ympärillä. No sekin varmaan saattaa inspiroida tietyssä tilanteessa. Mutta eikö tämä tarkoita sitä, että siis miten se on mahdollista järjestää tämmöinen ikään kuin toimitila, jossa on hirveän monta erilaista, että on rauhaa ja on säpinää ja on sitä sun tätä? No itse asiassa se toimii erittäin hyvin. Me ollaan tehty meillä Sonerassa tuolla Vallilan pääkonttorissa tehty tämmöiset pari kerrosta nyt tuossa viime kevään aikana, jotka me uudistettiin täysin lattiasta kattoon. Ja siellä on juuri tällaisia eri osa-alueita. Eli sieltä löytyy tämmöinen kirjastoniminen paikka, joka on täysin suljettu tila, missä on sitten paikko ihmisille tehdä niin kuin itsenäistä ja rauhassa työtä. Sitten löytyy erikseen tämmöistä avotilaa, missä ei ole kellään mitään omia ikään kuin pulpetteja tai koppeja, vaan sieltä valitaan vapaasti silloin, kun on vapaa paikka, mihin voi sitten istahtaa hetkeksi. Sitten löytyy tämmöinen projektitila, missä on isoja pöytäkeskittymiä, mihin useampi henkilö voi tulla saman pöydän ääreen tekemään sitä työtä yhdessä. Ja sitten löytyy tämmöinen niin sanottu hiatsu ja nurtsi-nimiset paikat, jotka on tämmöistä todella vapaata tilaa, missä löytyy fatboy-tyynyä, vähän design-huonekaluja ja kaikkea tällaista. Kaikki saa seilata siis missä Kaikki huvittaa. saa seilata missä huvittaa ja niin kuin hauskinta tässä on ehkä ollut huomata se muutos, mitä meidän työntekijät on etenkin täällä hiatsutilassa. Niin silloin kun tämä mahdollistettiin, niin alkuun ehkä oltiin hieman varovaisempia, istuttiin siellä sohvilla ja katsottiin, kävikö esimies katsomassa, että tehdäänkö täällä töitä vai juodaanko kahvia. Mutta nyt kun homma toimii, niin siellä oikeasti välillä näkyy vaan jalat sojottaa kattoa kohti, kun joku makaa lattialla fatboyn päällä ja tekee töitä. Ja siellä ollaan todella vapautuneita ja henkilötyytyväisyys on niin kuin kasvanut ihan merkittävästi tämän muutoksen myötä. No toinen sun aiheista on tämmöinen kuin älykäs työ. Joo. Ja ensimmäinen herää heti kysymystä, mitä on älykäs työ? No älykäs työ ehkä tässä yhteydessä tarkoittaa myös semmoista niin kuin kokonaisvaltaisempaa ajattelua, että se ei vaan tarkoita sitä, että muutetaan toimitiloja ja sanotaan, että toivotaan, että se tuo jotain tuloksia, vaan se liittyy siihen, että miten se toimitilat tukee sitä tekemistä, minkälaisia työkaluja näillä työntekijöillä on käytettävissä, eli hyödynnetäänkö uusimpia viestintäteknologioita tai ICT-alueen teknologioita hyvin. Samaan aikaan siihen liittyy se, että miten on sovittu uudet toimintatavat. Ja myös sitten se, että tämmöisen muutoksen läpikäyminen vaatii sitä, että sun täytyy myös luopua jostain vanhasta, joka useimmiten jää ehkä niin kuin hieman tekemättä. Eli se tarkoittaa sitä, että pitää sopia uudet pelisäännöt, minkä mukaan hyödynnetään niitä työvälineitä, millä tavoin toimitaan eri tiloissa,
mitkä on ikään kuin pelisäännöt vaikka siihen, että koska voidaan tehdä etätyötä tai vastaavia. Ja se kokonaisuus sit muodostaa sen, että me voidaan toimia älykkäästi. Eli tavallaan työn tehostaminen. Työn tehostaminen kyllä ja niin kuin kustannustehokkuuden hakeminen siinä. Hei, sen verran vielä palaan tuohon inspiroivaan toimitilaympäristöön. Et onko tästä olemassa ihan oikeaa tutkimustietoa, että se parantaa työn tehokkuutta? Vai onko se vaan semmoinen musta tuntuu fiilis? No kyllä ei se vaan musta tuntuu fiilis. Me ollaan itse sitä tutkittu myös meidän oman henkilöstön kautta. Esimerkkejä sieltä on vaikka se, että meidän käyttöaste toimitiloissa oli tuossa keväällä ja nyt tässä syksyllä, kun ollaan kokonaisuudesta katsottu, niin on karkeasti 40%. Ja näissä tiloissa, mitkä me ollaan nyt uudistettu, niin siellä ensinnäkin käyttöaste on tällä hetkellä reippaasti yli 60, eli se on noussut 20%. Samaan aikaan, kun ei ole enää kellään omaa pulpettia, omaa kopperoa tai vastaavaa, niin me ollaan pystytty myös kasvattaa tiheyttä, kuinka paljon henkilöstöä siellä työskentelee, joka aikaisemmin tässä kyseisessä yhdessä tilassa oli esimerkiksi 60, tällä hetkellä siellä työskentelee 90, eli ollaan 50% voitu kasvattaa myös samassa tilassa niin kuin ikään kuin kapasiteettia. Selvä. Hyvä. Kiitoksia Tito Toivola ja hyvää seminaarin jatkoa. Kiitos samoin. Kiitos.